Martonki. Joo, sinne kun mä nyt silloin mikä saatana. Niin kun se lehtiakka soitteli. Sitten se kyseli mun mailiosoitetta, niin täällä näkyisi olevan A-lehdiltä tilausvahvistus sähköpostissa. Voit lukea sen tuoltakin jos haluat, mutta eihän mä nyt. Mä luen sen postista sit kun mä kerkiä. Kyllä, Windows 10, kyllä. Niin moni on väittänyt, että Spotify-hankkiminen on niin hankalaa ja vaikeeta. Noi ikkäästi. Minä haluan latata, painamme lataa tuolta, noin. Sitten me saamme tällaisen sivun. Ja jossa pyydetään rekisteröityyn. Syntymäaikaa kyselee, mutta kun me painamme tuosta, rekisteröidyn naamakirjan kautta. Noin. Sitten pyöritämme tuommoista juttua tuossa vähän aikaa. Ja vittu, kun tää on tää hidas netti, kun tää ei tahdo oikein niin kuin. Sitten tulee sitä kiitos, että latasit Spotifyn ja sitten täältä Internet Explorerissa painetaan suoraan, että suorita. Taikka sitten muissa selaimissa, kun ei voi suorittaa, niin kohta sinun pitäisi vaihtaa väriäkin muuten. Punaiseksi. Jos en ihan väärin muista. Niitäkö sitten se on, kun en vein hiiren tonne päälle. Hiiren tonne päälle, niin se tajuskin, että mä oon huomannut ton. Mutta kokeillaan tosta, ja eikä viedäkään hiirtä sinne päälle. Noi. Huomaa, minä olen täällä alhaalla. Minä olen täällä alhaalla. Mutta selaimet on tosiaan, joo, se ottaa sen pois, kun hiiren vie sinne. Selaimet on selaimia, paskat on paskoja. Se on moro.